sitä toista. No sitä voi pikkusen Joo. paljon vielä, että sitä on siinä. Joo. Joo, pitää. No pitää sit saattaa sieltä sanoa, että nuo seunat menee. Se nyt on. Joo. On. Vai onko tarpeeksi? Nyt ruvetaan pesemään koelautasia, joissa on ollut pitkään hapetustestissä yli puoli vuotta. Eli nyt on mikä tää on 21.10. ja tää on 11.4. asti ollut tässä näillä lautasilla koehapetuksessa öljyä. Tämä ensimmäinen lautanen tässä pessään punaisen palmuöljyn lautasta. Ja seuraavaksi pesemme sitten lautasta, jossa on ollut kylmäpuristettua rypsiöljyä. Nämä on laitettu pieneen pulloon nyt, siirretty tästä, kun niitä on pitänyt kuljetella, niin tämä on nyt tämän tyyppistä tämä. Nämä pitää saada tästä pois. Niin, tämä on hyvin vaikea irrottaa. Millä se haisee? Maalille. Maalille haisee ja se on aivan kinaa. Tollaseksi on mennyt tuo öljy. Se ei tahdo saada nyt mitenkään pois tuosta lusikasta, koska se on hyvin vaikea saada. Sä voit jättää... Ja onko maalia pesis? Joo, se on vähän vaikea nyt saada siitä irti. Millä se nyt lähtee? Kaikki menee ihan möhnään. Niin. Tällaiseen möhnään menee kaikki. Joo, tää on nyt hieman vaikea saada ne irti. Kauheeta, menee kädet ja kaikki. Joo, tarttuu joka paikka, eikä oikein lähde millään irti se hapettunut. Tälleen kun se menee tuolla öljyystössä, niin on niin. Tää menee, kaikki menee esimerkiksi lyönäksi, että varmaan tämmöstä on. Joo, ei tuo oikein tahdo lähteä millään irti. Onko hauskaa kiskata tämmöstä? Mm. Se on öljyä, joka on hapettunut, se on muuttunut vähän niin kuin tommoseksi maalinpohjaksi, koska aikanaan rypsiöljyä käytettiin niin kuin maalinpohjana ennen kuin tämmöiset keinotekoiset aineet keksittiin. Mutta nyt siitä on saatu erukahappo saatu pois kasvijalostuksella, nyt sitä on ruvettu käyttämään elintarvikkeena, mutta kyllä sen ominaisuudet on edelleen samat, se on hyvin herkkää hapettumaan. Vaikea osaa lähtöläistä. Tuohon haisee maalille. Se voi olla menetetty harja nyt kyllä. Tällainen vaikea tilanne. Kauhean tahmeet, niin tarttuu kiinni. Joo. Mitäs teet? Toi punainen palmuöljy oli pysynyt ihan samanlaisen, se maistuu vielä samalle kuin aikaisemmin, mutta tää on tämmönen läpihapettunut maalinhajunen mössö, että tää on vähän... Tää on siemenöljyjen ongelma, on tää herkkä hapettunut. Nyt kokeillaan pairilla saada irti tuo. Sielläkin on tätä tämmöistä puolen tuumalla. Siinä kun on vaikea. Mä käytän ihan mä käsittelen näitä ihan kokeilen mun käsiä. Joo, ihan tahmeet. Aika epämiellyttävä. Sitten tässä on nyt niinku tässä on nyt purkissa, tässä on tätä punaista palmuöljyä, se on säilynyt, tää on yli puoli vuotta aivan samanlaisena. Ja makukin on hyvin samanlainen kuin alun pitäen, mutta tässä on nyt tämä rypsiöljy, niin tämä on tämmöinen. Tämä on tällä tavalla jäykistynyt. Tämä ei tule täältä pullosta enää mihinkään.
ja se on vaan hapettunut siinä puolen vuoden aikana. Tämä 6 viikosta eteenpäin alkoi tapahtua tässä tämä ilmiö, että tämä hapettuu. Nyt riittää saada kädet puhtaaksi tuosta. Lähteekö? Tämä kokeilla vielä varmaan on lusikat, kun on vielä tähän lauta, niin on kanssa vielä ihan tehdyssä. Ei meinaa lähteä millään. Suoraan vairilla tätä peissyä. Tässä niin kuin tässä tarttuu aika lujaa tuo kylmäpuristettu hapetettu rypsiöljy. Se voisi olla hyvää liimaa. Kyllä uskonut, se kokeilla sitä jotain tämmöistä. Ei mitään. Ja tätä maailma syö. Jos öljyssä on liikaa monityydyttämättömiä rasvahappoja, niin niihin tapahtuu tämmöistä hapettumista. Haiseeko se vielä? Niin kato, tää lautanen on näin puhastunut, että oliiviöljy, niin tää on vieläkin tämmönen. Joo, tää on oliiviöljy, joku punainen palmuöljy. Niin, se on tämmönen ja tää on tämmönen vieläkin. Joo, tuntuuko se sormessa? Niin se vieläkin on se. Niin, tää on ihan ok. Joo. Tää menee pärittäinkin tämmönen. Joo, se ei ole niin. Se ei ole ilman mihinkään. Onko kädet vielä tahmeet? Ihan on. Semmoiset just, että se ei vieläkään ole lähtenyt. Tää lautanen on varmaan entinen. Tää on ihan... Sitä ei saa puhtaaksi. Tää on kokeilla, että se kuivaa. Niin, se täytyy ehkä jollain liuottimella putsata. Pitää antaa kuivaa ja sitten katsoa. Joo. Nämä lusikat on kanssa vähän semmoisia. Nämä ei oikein ole vielä. Anna nääkin kuivamaan, katsotaan mitä tapahtuu. Pannaan Joo. Joo. ylös. Joo. Siinä kun on vaikea. Mä käytän ihan mä käsittelen näitä ihan kokeilla mun käsiä. Joo, ihan tahmeet. Aika epämiellyttävä. Sitten tässä on nyt niinku tässä on nyt purkissa, tässä on tätä punaista palmuöljyä, se on säilynyt tämän yli puoli vuotta aivan samanlaisena. Ja makukin on hyvin samanlainen kuin alun pitäen, mutta tässä on nyt tämä rypsiöljy, niin tämä on tämmöinen. Tämä on tällä tavalla jäykistynyt. Tämä ei tule täältä pullosta enää mihinkään. Ja se on vaan hapettunut siinä puolen vuoden aikana. Tämä 6 viikosta eteenpäin alkoi tapahtua tässä tämä ilmiö, että tämä hapettuu. Nyt riittää saada kädet puhtaaksi tuosta. Lähteekö? Tämä kokeilla vielä varmaan on lusikat, kun on vielä tähän lauta, niin on kanssa vielä ihan tehdyssä. Ei meinaa lähteä millään. Suoraan vairilla tätä peissyä. Tässä niin kuin tässä tarttuu aika lujaa tuo kylmäpuristettu hapetettu rypsiöljy. Se voisi olla hyvää liimaa. Kyllä uskonut, se kokeilla sitä jotain tämmöistä. Ei mitään. Ja tätä maailma syö. Jos öljyssä on liikaa monityydyttämättömiä rasvahappoja, niin niihin tapahtuu tämmöistä hapettumista. Haiseeko se vielä? Niin kato, tää lautanen on näin puhastunut, että oliiviöljy, niin tää on vieläkin tämmönen. Joo, tää on oliiviöljy, joku punainen palmuöljy. Niin, se on tämmönen ja tää on tämmönen vieläkin. Joo, tuntuuko se sormessa? Niin se vieläkin on se. Niin, tää on ihan ok. Joo. Tää menee pärittäinkin tämmönen. Joo, se ei ole niin. Se ei ole ilman mihinkään. Onko kädet vielä tahmeet? Ihan on. Semmoiset just, että se ei vieläkään ole lähtenyt. Tää lautanen on varmaan entinen. Tää on ihan... Sitä ei saa puhtaaksi. Tää on kokeilla, että se kuivaa. Niin, se täytyy ehkä jollain liuottimella putsata. Pitää antaa kuivaa ja sitten katsoa. Joo. Nämä lusikat on kanssa vähän semmoisia. Nämä ei oikein ole vielä. Anna nääkin kuivamaan, katsotaan mitä tapahtuu. Pannaan Joo. Joo. ylös. Joo. Ai mitä siellä Harrille tapahtuu? Se haisee maalille.
Ihan kuin olisi maalia hämmentänyt. Joo, se on varmaan entinen harja nyt. Sitä ei saa puhtaasti mitenkään. Se on nyt tarttunut tänne pohjaan se öljy. Millä sen sieltä saa pois. Se on tämmöistä kyllä rapaa. Joo. Siinä on nyt ongelmaa rouvalla saada puhtaat tiskit. Kun on yritetty pestä kylmän puristettua rypsiöljyä hapetta. Täällä on harjalla tästä kun tajupilalla. Kato. Joo, kokeile harjalla. Nyt näkee tämmöistä. Niin se käy tolleen kiinnittämään. Tämä on vielä tämmöistä patina extra harjaa. Oho.